Mieli, Suomen Mielenterveys ry on tarjonnut 50 vuoden ajan kriisiapua keskustelua tarvitseville. Mieli ry:n tarjoama keskusteluapu on monipuolista. Se voi olla kasvokkain niin kriisivastaanotoilla, ryhmissä, verkossa kuin kriisipuhelimessakin. Kriisipuhelimessa kriisityöntekijä. Kriisipuhelin perustettiin ehkäisemään itsemurhia. Tällä hetkellä meille tulee yli 20 000 soittoa kuukaudessa ja yleisin soiton syy on erilaiset ihmissuhteisiin liittyvät haasteet. Mikään murhe ei ole liian pieni syy soittaa. Kriisipuhelimessa päivystää kriisityön ammattilaisia ja koulutettuja vapaaehtoisia. Kriisipuhelimessa ollaan sinua varten. Soita meille.